syytä yhtään mistään. Kats nyt opettajaakin. No eikö se katso? Äiti, se on tän sairaalan henkilökuntaa. Sä voit suoraan, kun katot niinku huoraan. Anteeksi. Nyt et kyllä taas ala huutelee ihmisille. Yötä vai Peku? Eikö se ole se salasilman paikkas kotona peijääräs? Respeelautaseen kokoiseksi tutkinut, mutta ei ole ikinä mitään etää elämää sinne saanut, omatanneeksi. Muuten ihan hyvä, mutta hän on mies. Saatana, kun sais kerran pois suunsa puhtaus, niin silloin kun sanat menis kahtaan myöden noitten tekopyhiämmien kurkkuun. Loppus pääpuistutus mun äidittävien lasten edes. Se ei ole se opettaja. Mä ostan joka päivä munkkipussin kaupasta mukaan lapsille. Mutta mä mitään niitä lapsille vie. Kotimatkalla mä poikkeen päävartion takaseen mettään ja ahmin kaikki munkit appelsiinikripin kanssa. Ja vilkuilen ympärilleni, etten jää kiinni kuin joku pikkupoika. Tai en tiedä, perkele! Mä otan yhden vermuutin vielä. Mä olen Etelä-Suomen sotilasväen kovin jätkä! Se valmentaa kuulantyöntäjiä, kiekon heittäjiä, moukarin heittäjiä ja